Ei, kun sulla pääsee tuolla tavalla nuo. Hei, hei. Onhan tää YouTubeen sitten tämä. Meni jo. Käännä sen toisen tämän. Miten käy? Näin päin. Joo. Sitten pitää aina sen lähtenä. Sitten se litistetään tälliin. Se tulee semmoinen pyö. Ai jaa. Tämä on se jääpi tuonne tänne. Yes. Sellainen. Sitä lähdetään. Täysin, ihan.